Eli rapua mitataan. Monet mittaa puupalikoilla ja mitä ihmeellisimmillä mittanauhasysteemeillä, mutta rapu mitataan rapumitalla kaikista parhaiten, joka on tämmöinen. Siinä on 10 sentin viiva ja siinä on 12 sentin viiva. Ja joku niitä yrittää mahapuolelta, mutta kaikista paras on, se rapu otetaan tästä näin. Ja otsapiikki painetaan tuonne mitan päähän, jonka jälkeen pyrstö painetaan tuohon mittaan. Ja siitä nähdään, että tää on yli 12 sentin rapu, kun tuo viiva ylittyy. Ja täältä otetaan toinen esimerkkirapu, joka jää selvästi viiva alle. Näin. Ja näitä tässä pyrstössä, kun on nuo läpikuultavat karvat, niin ne karvat ei tule siihen mittaan mukaan, vaan se otetaan tuosta pyrstöstä. Niitä karvoja ei lasketa siihen. Mitään karvarapuja